on aiheena, niin on se, että onnistunut se jakaminen oikein kunnolla. Niin siirrytään vähän eteenpäin tästä aiheesta, niin kuin sähkövarastot ja niiden kannattavuus. Ja sitten mennään vähän tällaisen niin kuin erikoisempaan aiheeseen kuin pumppuvoimala. Ja nyt siitä meillä on kertomassa Flexensistä Bernd ja Juhani, jotka ovat kaksisteen ja jakavat tämän esityksen niin kuin esiintymisvuorot, niin pyydän, että olkaa hyvä, Bernd ja Juhani, esitys alkakoon. Saat muutella, Bernd. Sori, mute päällä vielä. Kuuluuko nyt? Kuuluuko? Ja vist, joo. Joo, eli hyvää iltapäivää kaikille ja tässä lyhyt yhteenveto pumppuvoimalaitoshankkeesta, joka ei ole vielä tuotannossa. Ja tässä avataan hiukan näitä ansaintamallien haasteita ja myöskin näitä mallinnusmahdollisuuksia, kun suunnitellaan energiavarastoja. Ensin lyhyesti Flexensistä, monelle teille jo varmaan tuttukin. Meidät on perustettu vuonna 2018 jatkeena shokkiohjelmille ja Smart Energy Åland-hanke, jossa siis on ollut tarkoitus näyttää, miten kokonainen yhteiskunta toimii 100-prosenttisesti uusiutuvilla ja siitä sitten nimenomaan energiavarasto- ja sektorikytkentä asiantuntijaksi ja projektikehitysyhtiöksi ollaan ryhtymässä markkinoille, eli nousevalla kaarella. Tässä oli tämä historia, eli Smart Grid Energy Markets -shokkiohjelma etsi Suomesta paikkaa, jossa demonstroida tulevaisuuden energiajärjestelmää ja valitsi Ahvenanmaan joulukuussa 2014, ja sitten 2018 Flexens on perustettu tätä projektia yhtiöittämällä, ja meidät rahoittaa tällä hetkellä pääsääntöisesti Business Finlandin kasvumoottoriohjelma, jonka puitteissa ollaan edistämässä yritysekosysteemin vientiä näiden demojen ja testien kautta. Meillä on 28 eri alan yritystä tässä ekosysteemissä tällä hetkellä mukana. Tätä on joskus aiemmin esitelty teidän tai Lähienergialiiton tilaisuuksissa. Taustaksi tälle Podsharin hankkeelle me puhutaan siis tästä luodosta Marjanhaminan eteläpuolella ja miten tämä ensin istuu tähän energiamarkkinaympäristöön, jossa korostuu asiat, jotka liittyy varmaan kansainvälisiinkin joustomarkkinoihin. Eli tätä avataan enemmän nyt tässä esityksessä. Eli Ahvenanmaa on oma sähköverkkoalue, meillä on oma TSO, Kraftnät Åland, joka hallinnoi verkkoa Ahvenanmaalla, tätä kantaverkkoa. Ja energiamarkkinalaki on paikallista toimivaltaa. Ahvenanmaahan on itsehallintoalue, jossa aika suuri osa lainsäädäntövallasta on paikallista, joka on luonut tämän mahdollisuuden katsoa tätä kokonaisuutta kokonaisen yhteiskunnan kannalta. Ja yhteiskuntana 30 000 asukasta, kulutushuippu talvisin saattaa käväistä 75 megawatin tasolla, eli keskikokoinen teollinen asiakas loppujen lopuksi sähköverkon kannalta. Ja Ahvenanmaata tällä hetkellä palvelee sähköverkkomielessä AC-yhteys Ruotsiin, joka on 80 megawatin tekniseltä kapasiteetiltaan ja 100 megawatin HVDC-kaapeli Suomeen. Se on uudempi, jolloin sekä perinteisesti ja myöskin siitä syystä, että tätä AC-kaapelia pitkin synkronoidaan koko verkko täällä periaatteessa SVK-taajuuteen eikä Suomen taajuuteen, niin myöskin suurin osa sähköstä ostetaan SC3-hinta-alueelta Ruotsista. Meillä on itäistä saaristoa sitten syöttää alueverkkoyhteys täällä Suomen puolella. Ja kuriositeettina vielä, tämä AC-yhteys Ruotsin puolelle niin on kiinni Vattenfallin alueverkossa eikä suoraan SVK-verkossa, joka tuo omat kimurantiutensa tähän taajuushallintakysymykseen juridisessa mielessä ainakin ja markkinamielessä.
Meidän mallinnus tästä Ahvenanmaan yhteiskunnasta näyttää sen, että jos koko yhteiskunta käytettäisiin kokonaan uusiutuvalla energialla, niin käytännössä 70-90% primäärienergiasta tulisi tuuli- ja aurinkovoimasta. Nyt tietysti kaapeleita pitkin tulee vesivoimaa ja ydinvoimaa Ruotsista, mutta tässä teoreettisessa mallissa näyttää tältä, joka tietysti tekee sen, että koko Ahvenanmaan mallissa sähkövarastot on aivan keskeisessä osassa ja me ollaan paljon katsottu näitä sektorikytkentämahdollisuuksia, ollaan vetytaloudessa sen takia vahvasti mukana, mutta myöskin nämä puhtaat sähkövarastot ovat ajankohtaisia ja täällä on ollut otollinen mahdollisuus demoita pumppuvoimalaitosta, koska meillä on hylätty rautamalmikaivos meren alla. Se on suljettu vuonna 1957 jo. Ja siellä on 1,6 kilometriä pitkä tunneli, noin 10 neliöä läpimitta, 250 metrin syvyydessä. Ja sattuu sitten vielä niin, että samassa saaressa, jossa tämä kaivoksen torni on meidän toiseksi suurin tuulipuisto, eli Bochairin tuulipuisto, joka on 14 megawatin puisto rakennettu jo vuonna 2008. Ja pumppuvoimalaitoksen kannalta tämä meren alla sijainti on sikäli mielenkiintoinen ja hyvä asia, että meillä on äärettön yläallas. Usein pumppuvoimalaitoksista yläaltaan ympäristövaikutukset voi olla hyvinkin merkittäviä ja myöskin perustamiskustannukset. Eli tässä on sekä ympäristö että kustannusetu siitä, että ollaan merenpinnan alla tämän kaivoksen kanssa. Tästä on laskettu, että tähän sopisi 2 megawatin turbiini, joka täyttää sen kaivoksen 4 tunnissa, kun se on tyhjennetty, jolloin tämä teoreettinen akkukapasiteetti on 8 megawattituntia. Eli ei erityisen suuri kaivos verrattuna esimerkiksi mitä tuolla Pyhäsalmessa suunnitellaan, mutta erittäin hyvä pilotointihanke tämän tyyppiselle voimalaitokselle. Sen verran paljon kiinnostusta tämmöisen hylättyjen kaivosten hyödyntämiseen on, että tämä on muun muassa saanut positiivisen avustuspäätöksen jopa EU:n tästä LIFE-ohjelmasta. Mutta sitten tämä pieni mittakaava aiheuttaa kustannushaasteita, eli 2 megawatin laitos, käytännössä budjetti on suuruusluokkaa 5,5 miljoonaa, niin siitä huolimatta, että avustus on 1,3 miljoonaa, edellyttäisi aikamoista joustomarkkina tuottopotentiaalia, että päästäisiin 10% tuottoon, joka tässä on ollut tavoitteena. Eli haasteena tässä meidän ympäristössä, ja Juhani näyttää kohta vähän näitä mallinnuksia, millä oletuksilla kannattavuutta tällä on laskettu, on se fakta, että kun ollaan käytännössä SC3-hinta-alueessa kiinni Ruotsin synkroonissa ja eri puolella valtakunnan rajaa, niin hyvää kaupankäyntimahdollisuutta siinä välissä ei ole helppo avata. Ja paras kannattavuus tälle varastolle on alun perin oletettu olevan taajuussäätömarkkinoilla tai FCRN-markkina, jossa se voisi pumpata ja päästää vettä jopa 500 kertaa vuodessa eri suuntiin ja saada tätä käyttötuntimaksua jopa 4000 tunnista. Mutta silloinkin perusteena on ollut varsin optimistinen näkemys FCRN-markkinan hintakehityksestä. Nähdään ne kohta mallinnuksissa. Ja vaihtoehtoiset ansaintamallit on tietysti tuntimarkkinoilla toimiminen eri tavoilla. Siellä ei volatiliteetti käytännössä SC3-hinta-alueella vielä ole ollut sillä tasolla, joka maksaisi tämmöisen investoinnin edes avustuksen jälkeen. Ja toinen on sitten tuulipuiston tasevastuukustannus, joka myöskin loppujen lopuksi toistaiseksi on ollut aika rajallinen. Mutta kaikki nämä volatiliteetit on ollut kasvussa viime aikoina ja kyllä näkemys on se, että tämä lähitulevaisuudessa tulee kannattavaksi, mutta käytännössä 5,5 miljoonan investoinnin rahoitus on kiinni siitä, että saadaan kannattava liiketoimintamalli tälle energiavarastolle aikaiseksi, jolloin
oikeastaan se päätelmä täällä on se, että sähkömarkkinat tänä päivänä, niin kuin ne on rakennettu, ei tarjoa riittävää volatiliteettia, jotta tämän tyyppinen voimalaitos voisi olla kannattava investointi. Mutta kaikki tietää, että kun tuuli- ja aurinkovoiman osuus verkossa kasvaa, niin todennäköisesti volatiliteetti myöskin on kasvussa, mutta kellään ei ole sitä kristallipalloa. Niin nyt Juhani saa näyttää näitä parametreja, mitä tässä on ajettu. Ole hyvä. Jees, kiitoksia. Pistetään jakoon. Noin, nyt pitäisi näkyä näyttö. Joo, tosiaan Riikosen Juhani Flexensillä mä vedän meidän energiamarkkinamallinnustiimiä. Ja tosiaan tuosta Bolchairista hiukan avaan niitä taustatekijöitä siinä meidän mallinnuksessa, että tässä ajassa mä en nyt siihen koko mallinnusprosessiin mene, mutta nostin yhden kuvaajan ja yhden taulukon, mitkä tavallaan teille voisi olla kiinnostavia nyt tässä webinaarissa. Mennään heti asiaan. Eka kuva. Tämä on nyt siis SC3-alueelta, koska niin kuin Bernd sanoi, Ahvenanmaa toimii siellä. Tässä on keskimääräinen tuntihinta 5 vuodelta. Mitä tämä tarkoittaa? Siis, tämä on ensinnäkin vuorokausimarkkinalta otettu. Se tarkoittaa sitä, että jos me otetaan mikä tahansa vuorokausi joltakin näistä vuosista ja katsotaan, niin siis katsotaan sen vuorokauden tuntiprofiilia, niin keskimäärin se muistuttaa jotain näistä profiileista. Eli esimerkiksi tämä katkoviiva tässä 2017, niin tämä ykköstuntius tarkoittaa sitä, että vuodelta 2017 otettu jokaisen vuorokauden ensimmäinen tunti ja niiden ensimmäisten tuntien keskiarvo. Ja sama juttu toistettu vuorokauden jokaisella tunnilla. Nyt sitten tässä keskellä nämä mustat ja harmaat graafit on 17, 18, 19. Niin kuin Bernd tuossa sanoikin, että volatiliteetti vuorokausimarkkinoilla on ollut aika pieni perinteisesti, että energia-arbitraasiin potentiaali ei ole juurikaan ollut. Ja siis energia-arbitraasihan tässä just tarkoittaa sitä, että ladataan silloin, kun sähkö on halpaa ja puretaan varastoon silloin, kun sähkö on kallista. Näissä on itse asiassa huomata, että tämä vaihteluprofiili on näinä 3 vuotena ollut aika samanlainen keskimääräinen sähköhinta on vaan vähän vaihdellut. No sitten jos mennään 2020, niin sehän oli halvan sähkön vuosi, mutta et huomataan, että toi vuorokauden alimman ja korkeimman hinnan ero on jo vähän noussut. En nyt siinä on, silloin oli tuommoinen 20 euroa megawattitunnilta. Toki sillä ei nyt, silläkään ei vielä makseta pumppuvoimalaa tai vaikka litiumakkoa takaisin. Sitten tuossa vihreällä on 2021 profiili. Ja siinä huomataan, että on täällä huippuhinta keskimäärin vuorokaudessa yli 90 ja sitten pohjat on ollut 40 alapuolella. Niin tästähän saadaan hintaeroksi jo semmoinen reilu 50, joka alkaa olla jo kohtalaisen kiinnostava. Se nyt ei silläkään ei vielä nykyisillä hinnoilla maksettaisi takaisin sähkövarastoa. Nyt sitten, kun mietitään, että
mutta pointtihan on se, että mitä nyt sitten tulevaisuudessa kävisi, niin mä otin vertailun vuoksi vielä sitten, mä näytän seuraavan kuvan, siihen on piirretty Q1 vuodelta 2022. Ja siinä siis nämä muut profiilit pysyy samoina, toi Y-akseli vähän muuttuu ja se profiili tulee tuohon päälle. Toki tämä on nyt vain yksi kvartaali, muut on ollut täysiä vuosia, mutta kyllähän tästä voisi mahdollisesti joku voisi jo vetää johtopäätöksiä tai ainakin herättää kiinnostusta, että nyt Q1 tänä vuonna pohjahinta keskimäärin vuorokaudessa on ollut tuolla 50 paikkeilla, 50 euroa megawattitunti ja huippu 160 euroa. Eli hintaeroksi 110 euroa keskimäärin, niin kiinnostavaa on, että tuleeko tämä jatkumaan loppuvuoden tällaisena vai alkaako tuo hintaero entisestään kasvamaan. Jos se vielä kasvaa, niin kaikki sähkövarastotoimijat varmasti alkaa vähitellen kiinnostumaan. Toki tämä nyt, niin kuin on todettu, tämä on SC3:ssa, että tämä ei suoraan ole kopioitavissa, tämä ei suoraan kerro, mitä Suomessa tapahtuu, mutta kuitenkin ne samat teemat vaikuttaa, että todennäköisesti jos tällainen piirrettäisiin Suomen hinta-alueelta, niin muistuttaisi tai olisivat samankaltaisia. Sitten seuraavassa kuvassa on vähän noista reservimarkkinoista, mitä Bernd mainitsi. Ei nyt käydä jokaista lukua läpi, mutta tässä on myös vähän yritetty päästä kärrylle, että millaisia teemoja olisi nähtävissä reservimarkkinoilla. Tämä on nyt sitten Suomen tai Fingridin hintadataa. Syy on ensinnäkin se, että Fingrid on tosi helposti näitä saatavilla. Ja toinen on se just, että niin kuin Bernd sanoi, että vielä Ahvenanmaan tapauksessa me ei tiedetä, että mille reservimarkkinoille sitten päästäisiin tarjoamaan boatshareä. Tämän paksun viivan yläpuolella on nämä taajuusohjatut reservit. Tästä jotenkin voisi ajatella, että ne on kohtalaisella tarkkuudella pysynyt kohtalaisen samana tai jopa laskenut. Esimerkiksi tämä taajuusohjattu häiriöreservi, hinnat erityisesti tuntimarkkinalla on näyttää laskeneen aika radikaalisti vuosimarkkinalla samoilla. Ja sitten tämä FCRN, mikä on akkupuolella, niin erityisesti 2011 on ollut aika huono tai melkein puolittunut tuo liikevaihtopotentiaali. Nyt tänä alkuvuotena 2022 on taas tuolla 20 ollut, että jännä nähdä, onko se loppuvuosi samaa. Sitten täällä alapuolella on nämä taajuuden palautusreservit, missä energiamäärät on vähän suurempia. Täällä taas tuntuu, että esimerkiksi tämä MFRR ylös, mikä on siis säätösähkömarkkinan ylössäätö, niin siellähän hinnat on ylituplaantunut. Toki se osittain johtuu siitä, että vuorokausimarkkinan hinta on noussut. Hyvä. Ja AFRR puolella on myös tai korvaukset noussut. Eli tämän taulukon perusteella ja tuon edellisen kuvaajan perusteella niin kuin on pohdittu sitä, että onko tämä nyt nämä taajuusohjatut reservit, missä on enemmän tehoa liikkuu ja vähemmän energiaa, niin olisiko se näin, että niitä on kohtalaisesti saatavilla markkinoilla, johtuen varmaan litiumakuista. Ja sitten taas toisaalta nämä markkinat, missä on enemmän energiaa liikkuu suhteessa tehoon, niin siellä taas
näyttäisi olevan pulaa, että hinnat nousee. Ja niin kuin edellisessä kuvaajassa oli, että vuorokausimarkkinan hintaero kasvaa. Niin miettisin just tällaista, että onko se näin, että kun akuilla pystytään helposti vastaamaan semmoiseen alle tunnin kestoiseen joustoon, mutta että siitä yli tuntuu, että olisi vähitellen tarve sähkömarkkinalla jollekin semmoisella ratkaisulla, mikä pystyisi tuomaan sitä yli tunnin kestosta joustoa. Eli jos palaa tähän, niin nämä viittaisi siihen. Joo, mutta siinä noin. Lähinnä sitten just tulevaisuudessa tätä pystyisi spekuloimaan vaikka loppuwebinaari, että mitä sitten tapahtuu. Et esimerkiksi vuorokausimarkkinan puolella se, että ja muutenkin sähkömarkkinat, kun muuttuu enemmän vartin, mennään tunnittaisesta vartin markkinoihin, niin tarkoittaako se sitä, että on entistä matalammat pohjat, mutta ne on ehkä lyhytkestoisempia ja samoin taas huiput on korkeampia, mutta lyhytkestoisempia ehkä. Reservimarkkinapuolella taas, jos tarjonta lisääntyy, jos edelleen akkujen hinnat laskee, niin kuin tuossa mietittiin aikaisemmin, niin täyttyykö se markkina, mutta sitten taas toisaalta siellä reservimarkkinoilla vaikuttaa tämä, että inertia kuitenkin vähenee ja vaihtelevaa tuotantoa tulee lisää. Kiitoksia. Siinä oli mun osuus tästä esityksestä. All right. Oliko se? Niin, nyt saa sitten esittää näitä kysymyksiä tuolla tuon keskustelun kautta, niin mulle tuli tässä lämpimikseen, tai äkkiseltään mieleen, kun siinä verrattiin tuota pumppuvoimalaa tuollaiseen akkuun, niin mitkä teidän mielestä on niin kuin ne merkittävät niin kuin kyvykkyysedot tuollaisen pumppuvoimalan versus tällaisen niin kuin kemiallisen akun niin kuin erot? Onko tämä mulle vai otaks? Sä olit oikein vastaamassa mun mielestä. Niin. Joo, eroja. No ensinnäkin sehän, että siinähän tietty pumppuvoimassa on kyse fyysisistä pyörivistä koneista, mitä akussa ei ole. Se on ehkä suurin ero, jos sitten johtuu ne käytännön erot markkinalla, että toisaalta se, että akussa ei ole pyöriviä osia, niin se tuo sen ehkä akulle sen, että se on pystyy semmoiseen nopeeseen 0-100 vaihtelevuuteen. Mutta sitten taas toisaalta, kun pumppuvoimassa on pyöriviä koneita, niin sitten taas se kuitenkin pystytään sen todellisen inertian kanssa reagoimaan sähkön taajuuteen. Ja sitten kyllähän, jos ison kokoluokan pumppuvoimasta puhutaan, niin sehän on edelleen tehona ja energiana maailman suosituin energiavarastotyyppi. Ja kuitenkin, ja Pohjoismaissa järjestelmän taajuus pääasiassa makaa vesivoiman harteilla, niin tuossa ehkä ne teknisimmät tai oleellisimmat, mitä minulla tulee mieleen. Bertti. Ja sehän pumppuvoimalaitoshan mahdollistaa kyllä käytännössä pitempiaikaisen sähkön varastoinnin semmoisissa tapauksissa, joissa sitä kapasiteettia olisi riittävästi siellä takana, että tämä meidän vähän liian pieni kaivos ei ehkä havainnollista sitä ominaisuutta hyvin, mutta yleensä se luokitellaan, että jopa vuorokauden yli vaihteluihin voisi reagoida hyvällä pumppuvoimalaitoksella, kun taas akut tahtoo olla alle muutaman tunnin, vaan optimikäytössä. Siellä on muuten chatissa kysymys. Niin se näyttää itse sen. Joo. En lue ääneen. Tämä on ehkä, Juhani, sä voit ehkä tohonkin, näet sä sen?
Joo, joo. Pelkkä alasmäen säätö. Niin. Tai voin mäkin sitä kommentoida, mutta sanoin okay. Nyt. Joo. No joo, siis nyt, eli niin kuin, onko kysymys, jos saa sen verran kysyä, että onko kysymyksessä ajatuksena vertailla nimenomaan, että kysyntäjousto yleisellä tasolla sähkömarkkinassa vai verrattuna nimenomaan tähän pumppuvoimaan, sitä mietin tässä. No voisin Ville täsmentää, että kumpaan tuolla, että tarkoittaako tuo tosiaan niin kuin yleisesti ottaen vai liittyen niin täsmälleen tuohon pumppuvoimalaan. Sillä aikaa, kun Ville sitä täsmentää, niin mä kysyn sitten se, että onko koolla vai ihan, no niin, nyt se, hän Ville täsmää sitten yleisellä tasolla ja verrattuna tuotannon lisäykseen. Joo, no, mä voisin itse asiassa tähän sitten ottaa tuon mun esityksen tämän reservimarkkinakalvon, eli kysymys oli, että kulutusjouston merkitys. Tuollahan, jos katsotaan Fingridin tilastoja, he välillä aina julkaisee, että miten jakautuu se, että miten paljon vaikka näillä taajuusohjatuilla reserveillä, miten paljon tulee vesivoimasta ja miten paljon eri muista tuotantotyypeistä. Mä en nyt viimeisimpiä muista, mutta joka tapauksessa näissä jokaisessa lajissa vesivoima on ollut aika tärkeä. Kysyntäjousto muistaakseni tulee erityisesti tuossa häiriöreservissä, taajuusohjatuilla häiriöreservissä, jossa siis jossa on muistaakseni aika paljon jo kuormia semmoisia, että pystytään tarvittaessa, kun taajuus meinaa laskee, niin joustamaan kulutuksella. Mä nyt katson vielä, että oliko se. Niin, vai itse asiassa tarkoittaako Ville nyt alassäätöä? Ja jos se. No, alassäädöstä on tuossa niin hankittu niin, alkuperäisestä. Niin just, joo. Niin joo, koska siis tuotannon lisäyshän on ylössäätöä. Mutta okei, jos on kyse alaspäin säädö. Joo, pieniä kulutuskohteita. Summa summarum. Fingridin mukaan toistaiseksi vesivoima on ollut iso näissä jokaisessa markkinassa. Mulla ei ole dataa. Se näkyy noiden eri tuotteiden hinnassa kanssa, mitä sulla oli siinä kalvossa. Mm. Että FCRN:llä on isompi arvo kuin D:llä. Joo, kyllä. Ja okei, kiitos Ville vielä, että tarkennat, että jos pienennetään kulutusta. Just näin, eli että FCRD:n hinnat on laskenut, että siellä on aika paljon tarjontaa. Just tällaisesta, että kulutusta voidaan pudottaa. Olkiluoto 3 järjestelmäsuoja, sekin on, se on siis näiden markkinoiden ulkopuolella, mutta sekin on kulutuskohteita, mitä voidaan kytkeä pois päältä tarvittaessa. Miten te näette sen, että noi reservimarkkinoiden volyymi niin kuin euroissahan on hyvin, hyvin paljon pienempi kuin toi day ahead, niin onko teillä niinku aavistusta siitä, että miten esimerkiksi tämä varttitase tai sitten kenties esimerkiksi tämä vaihtelevan uusiutuvan tuotannon, niin tuleeko se niinku lisäämään sitä niiden volyymiä, koska nehän on aika pienet oikeasti niinku rahallisesti. On yksi kysymys ja toinen on sitten se, että mikä on, te kerroitte, että toi on SE3 kytketty tuo Ahvenanmaa, mutta kuitenkin Suomeen on aika paksu johto. Niin onko se jotenkin kiveen hakattu, että Ahvenanmaan pitää kuulua tähän Ruotsin hinta-alueeseen eikä Suomen? Ei se varmaan ole kiveen hakattu, mutta siellä on muutama fakta, joka pitää sen näin. Toinen on sen HVDC-linkin häviöt, jotka on pahimmillaan 10% luokkaa. Se on tehty nimittäin pelkästään backupiksi eikä jatkuvaan käyttöön, niin siellä on säästetty vähän niissä konverteriasemissa. Ja sitten se toinen on se, että toistaiseksi Finn-alue on
keskimäärin ollut selkeästi kalliimpi kuin SE3. Sehän voi muuttua nyt, kun Olkiluoto käynnistyy, JNE, ja pullonkaulat Ruotsin siirtoverkoissa iskee kyllä SE3 hinta-alueeseen, niin kuin tuo volatiliteettikuva on näyttänyt. Et voihan tilanne muuttua, mutta kyllä siellä se 10% häviö on aika iso kynnys. Entäs tämä reservimarkkinoiden volyymi? Niin, siihen jos mä kommentoin, niin tämähän on tämmöistä ennustamista tai spekulointia, mutta kyllä toistaiseksi, jos katsoo lähihistoriaa, niin Fingrid he on ottanut käyttöön uusia reservituotteita, esimerkiksi tämä nopea taajuusreservi, tämä FFR, ja jakanut just tämän taajuusohjelman häiriöreservin kahteen, että on erikseen siellä ylössäätö ja alassäätö, niin jotenkin tämä trendi vaikuttaisi siltä, että todennäköisesti tulevaisuudessa, koska vaihtelevan tuotannon määrä kasvaa, niin kantaverkkoyhtiöiden pitää kasvattaa näiden markkinoiden kokoa megawatteina tai hankintamääriä pitää kasvattaa. Mä huomaan, että me mennään yliajan, mutta siinä ehkä semmoinen oikein helikopterikommenttihan on se, että se kokonaismallinnus Ahvenanmaan yhteiskunnasta näytti se, että siellä pitäisi olla 6 gigawattitunnin varastot, jos haluttaisiin taata 100% toimivuus pelkästään auringolla ja tuulella, joka on huikea kustannus. Eli jos oikeasti ruvetaan ajaa yhteiskuntia erittäin merkittävillä sääriippuvaisilla tuotteilla, niin kyllä on hyvin, hyvin todennäköistä, että pitää löytää markkinamalleja, jossa varastojen kannattavuus paranee ja volyymit noilla markkinoilla kasvaa. Et kyllä se on todennäköistä, mutta kuinka nopeasti se tapahtuu ja kuinka iso se uusiutuvien prosentti verkossa pitää olla, että se oikeasti alkaa näkymään näissä hinnoissa, on vielä kyllä arvailujen varassa. Halpenevat akut ajaa sitä toiseen suuntaan. Joo. Mutta minä kiitän nyt Benttiä ja Juhania tuosta esityksestä, ja koska te jäätte kuitenkin tänne vielä mukaan, niin Heerikki pystyisi teille myöhemmin esittämään kysymyksiä. Ja kiitos teille, ja seuraavaksi me siirrytään vähän toisenlaiseen